Jostain todellisesta tapahtumasta, mikä on tapahtunut tai mikä tapahtuu tällä hetkellä. Mun mielestä kaiken fiktiivisen materiaalin rinnalla on hyvä olla myös tarinoita todellisista ongelmista tässä yhteiskunnassa tai vakavista ja tärkeistä asioista. Niin, ehkä se on kanava kertoa asioista ihmisille. Dokumentissa ehkä se oma erillinen ominaisuutensa, että se on lähtökohtaisesti ikään kuin totta. Tänä päivänä se on hyvin semmoista luovaa, monenlaisia taiteen aloja ja tyylikeinoja, hyväksi käyttävää todellisuuden tulkintaa. Ihmisille on kauhean tärkeää tietää, millaista on olla toinen ihminen. Ja mä ajattelen, että dokumenttielokuva avaa siihen tosi hienoja ikkunoita. Semmoiseen inhimilliseen niin kuin ymmärtämiseen ja myös myötätuntoon ja sympatiaan, mitä mä ajattelen, että tarvitaan niin kuin tosi paljon. Mä ajattelen, että dokumenttielokuva kuitenkin sitoo ihmisiä yhteen. Ehkä semmoisen niin kuin ymmärtämyksen kautta. Et kun saa kokemuksen siitä, että millainen on ollut toinen ihminen, niin sitten on ikään kuin helpompaa myös niin kuin kokea myötätuntoa ja sympatiaa ja empatiaa. Ja se niin kuin yhdistää ihmisiä ja rakentaa siltoja. Jos ei olisi dokumenttielokuva, niin sitten kyllä nämä yhteiskunnatkin olisi huonommin toimivia. Parhaimmillaan se dokumenttielokuva keskustelee ihmiseen ja yhteiskunnan kanssa. Mutta ei se tietysti mitään maailmaa muuta eikä mullista, mutta voi rikkana rokassa olla ehkä kivenä kengässä. Viime aikoina dokumentit on noussut ihan toisella tavalla niin kuin esiin kuin aikaisemmin. Joskus ajattelin sitä, että voisiko siinä olla se, että kun tämä maailma on jotenkin niin virtuaalinen ja pirstoutunut omalla tavallaan, että halutaan saada sellaisia esityksiä totuudesta, jotka on jollain tavalla koottuja, jonkun mielipiteitä, jonkun ajatuksia totuudesta. Itseäni siinä dokumenttielokossa kiinnostaa se niin kuin ohikiitävä elämän sattumanvaraisuus, että voi olla jotain hetkiä, ohikiitävän hetken voit saada kuvattua jonkun autenttisen kummallisuuden, jonkun hassuuden tai jonkun järkyttävyyden. Aina kannattaa olla kiinnostunut siitä, mitä maailmassa tapahtuu ympärillään, on se sitten niin kuin maailma laajassa mittakaavassa tai sitten oma yhteisö tai oma pieni lähipiiri, kaupunki. Tämä on nyt meidän ensimmäinen dokumenttielokuva tämä oli vaan semmoinen tarina, mikä me haluttiin kertoa, tämä Tuomaksen auttamisprosessi ja nostaa myös tätä alkoholismiaihetta esiin. Mutta ennen kaikkea tämä on tarina ystävyydestä ja auttamisesta. Tämä oli tarina, mikä me haluttiin kertoa. Huomenna lähdetään entoon, haetaan se sieltä. Joo. Joo, se ei pysty siis käveleen eikä mitään tällä hetkellä. Herran jumalasi. Looking for this guy called Thomas. Thomas, have you seen him? Palang to Thomas. Luleu. Ei saatana, ei. Ai saatana. Didn't I tell you you must stop drinking? No. No. Miksi sä noin huolissaan on siitä laukausta? Tää. Kyllä sä juotavaa saat. Ei tässä siitä ole kysymys. Katso, se on vähän niin kuin väärinpäin toi tiikeri tuossa se. Minä en halunnut tehdä tätä elokuvaa Talvivaaran miehet, mutta se vaan luiskahti sillä lailla, että
ihmisten huoli ja huhut sytytti sit mut, herätti sen uteliaisuuden. Kainuussa yleensä huudetaan niin kuin sisäänpäin. Nyt kerran nämä kainuulaiset, jotka huusi ja itki ulospäin. Tietysti ylijohto luullut, että se tietotaito on heillä ja me vaan ollaan siellä ylimääräisenä menoeränä. Ainut asia, mitä meillä Suomessa on puhas vesi, niin te mulkut tuutte ja pilaatte se. Hävekkää! Kyllä tässä on ruvennut jo vähän sitähän just miettimään, että tätäkö se on se loppuelämä. On vähän tullut kyllä katseltua töitä muualta. Niinkin rankkaa se on ollut jo, jos kuvittelet semmoista, että lapsia kiusataan jo koulussa. Että jos iskä sattuu olemaan Talvivaarassa töissä, niin parempi kuin ei sano missään töissä. Kyllä dokkarilla mun mielestä on yksi sellainen ominaisuus kanssa, että se voi ikään kuin näyttää sellaisia asioita elämästä, joita ei normaalisti nähdä. Dokumenttielokuva on semmoista eräänlaista tutkimusmatkailua. Et sillä tapaa voi niin kuin mennä paikkoihin, mihin ei muuten ehkä pääsisi, ja voi tavata ihmisiä, joita ei ehkä muuten tulisi tavanneeksi. Hurjaa, miten taitavia juttuja saadaan lyhyessä ajassa tehtyä. Miksei näitä näytetä televisiossa säälliseen katseluaikaan? Että ihmiset voisi yllättyä ennen pääuutislähetystä. Tulisi tämmöisiä 3 minuutin kokeellisia leffoja. No ihan, että mitä vittua? Mä rupesin lukemaan nuorten näisten blogeja. Mä tein itse asiassa ennakkotutkimusta yhteen toiseen elokuvaan, joka ei ollut edes mun elokuva aikoinaan. Ja sit mä oikeastaan hätkähdin sitä ajatusta, että minkä takia nämä nuorten naisten blogit tuntuu, että ne jakautuu muotiblogeihin ja syömishäiriöblogeihin ja masennusblogeihin. Mä ajattelin, että se on aika tyly kuva tästä ajasta, jos ne on niin kuin ne vaihtoehdot, mitä on, kun on nuori nainen. Mä yllätin sen lukemassa yhtä anoreksiablogia. Miksi luet? Sitten ei, tää on ihan tämmönen hyvän mielen blogi. Mä haluan sinne, koska japanilaiset tekee ihan hirveästi töitä. Et mä haluan mennä sinne kanssa ja sitten mäkin painan ihan sikana duunia ja sitten musta tulee parempi. Kyllä se tuntuu välillä vähän pakolta. Sisällä tuntuu kuitenkin aina epävarmalta ja epämukavalta. Voisit palata sit sillä itse varmempana ja vahvempana ja laihempana. Tämä Tolonen dokumentti, joka mä nyt tein, niin on yksi esimerkki tällaisesta pitkästä projektista, joka oikeastaan lähti liikkeelle ihan siitä, että mä pidin Jukka Tolosen musiikista ja musiikista erityisen paljon. Ja sen tekeminen lähti ihan semmoista niin kuin rakkaudesta musiikkiin ja tämmöiseen niin kuin, vähän niin kuin tämmöiseen fanituspohjalta, että Jukkahan oli mun idoli aikoinaan. Tehdä dokumenttia niin kuin omasta idolista on omalla tavalla haastavaa. Osoittautui, että se oli kyllä tosi mukava, lepposa heppu, jonka kanssa ikään kuin lähdettiin yhteiselle matkalle omalla tavallaan. Mitä dokumentti tekeminen oikeastaan onkin, että se on semmoista tietynlaista luottamustyötä puolia toisin. Ja se oli kyllä ihan antoisa matka, niin minulle, mutta varmaan myös Jukalle. We'll be right back.
Tampere merkitsee meille tietysti paljonkin. Ollaan kumminkin täältä kotoisin, ehkä vähän puheesta jopa kuuluu vieläkin. Tampere on elokuva festaripaikkana mieletön, erittäin hieno. Täällä on tosi paljon erilaista hyvää elokuvaa. Mä kyllä tykkään tästä festarista ja mulla on kyllä paljon hyviä esimerkiksi opiskeluaikaisia muistoja näiltä festareilta. Tampereen elokuvajuhlilla näin ensimmäiset elokuvat 90-luvun alussa, kun olin täällä opiskelemassa. Se on vaan räjäyttänyt silloin mun tajunnan, miten tihentyneesti voidaan kertoa ihmisten elämästä tässä kummallisessa maailmassa. Dokumenttielokuvissa on parasta se, että nämä niin ohikiitäneitä, unohdettuja hetkiä, jotka elävät siellä Valkankaalla, jotka on jotenkin ollut sattumanvaraisia ja ei suunniteltuja. Ja parhaimmillaan sitä ehkä ajattelee, jos on itse hyvässä kondiksessa, että hei, me ollaan kaikki ihmisiä. Parasta dokkarissa on se, että jos se jälkeenpäin, kun sen on nähnyt, niin tuntee jonkun muuttuneen itsessä. Että jos tulee elokuvista pois eikä mikään ole liikahtanut mihinkään suuntaan, niin sitten saattaa kysyä itseltään, että miksi minä olin tuolla. Ihmiset, koska ihmiset on kauhean kiinnostavia ja aika monilla, kun niiden kanssa alkaa juttelemaan, niin niillä on aika kiinnostavia elämäntarinoita. Ei tarvitse kauhean kauankaan jutella ihmisten kanssa, kun niistä aina alkaa paljastua jotain kauhean kiinnostavaa. Ihmiset on tosi kiinnostavia. Kilpailun yleispalkinnon saa Heikki Häkkinen elokuvasta Hyvien maa. Tämä oli upea palkinto, kiitos. Thank you for your idea. The special prize goes to Talvivaaran miehet, Men of Talvivaara Mine, Markku Heikkinen. Right now in Finland, being the moment, we should speak more outside. Thank you very much. Äskeinen puhe oli mulla tosi lyhyt, niin tämä on vielä lyhyempi, koska olen sanaton tässä. Eli kiitoksia tuomaristolle ja kiitos kaikille. Thank you. Lämmittää suuresti toi yleisöpalkinto, koska todellakin halutaan tehdä katsojille elokuvia. Ihan pelkästään se, että elokuva tuli valituksi tänne, on niin kuin iso asia. Ja jos katsojat sen on löytänyt ja valinneet, niin silloinhan me ollaan niin kuin osuttu oikeaan. Tämä kunniakirja, eikö tämä niin toiseksi paras palkinto tässä sarjassa? Aivan huikea homma. Paljon kiitoksia tietysti Tampere Film Festivaaleille, tuomaristolle ja ennen kaikkea nimenomaan sille yleisölle. Ei meillä mitään rahaa ollut ennen tätä eikä tämän jälkeenkään. Homma jatkuu. Elokuvan muoto, josta ehkä itse eniten tykkään. Hyvä asia. Apua. Opettavainen. Hienoa taidetta. Eläimet. Luonto. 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 Semmonen hieno paperi, jota pidetään kädessä. Ajatellaan, että se on jotenkin kauhean totta ja antaa hyvän kuvan totuudesta, mutta oikeestihan se on vaan, että dokumentin tekijä valehtelee aivan vitun suoraan päin sun naamaan. Aika huono. Aika harmaa. Kauhea. Erittäin harmaa. Aina hyvä. Aurinkoinen. Mies. Sää. Sää. Pekka Pouta, meteorologina. Toivottavasti paranee. Onko tää niinku sää vai niinku sää niinku sää? No aika paska sää on ollut. Tulee mieleen. Dääs.
Tampere. Mikä? Tampere. Ei ehkä niinku sellainen, mitä itse tulee käytetty. Jäinen, okei. Tamperelainen Teivon tuote, Mervi Tapola, Matti Nykäsen entinen vaimo, perus tamperelainen tuote. Ei mulle. Hyi. Paha. Piraati. Musta makkara. Tappara. Musta makkara. Musta makkara. Ei tule itse syötyä. Ruokakulttuuria parhaimmillaan. Mä en siis tiedä oikeesti mitä se oli. Se näytti ihan mustalta makkaralta. Kaikki mun friendit sanoi, että se oli kalaa. Että se on niinku tosta niinku koskesta vedetty tästä näin. Ja se on kalaa. Se vaan niinku näyttää. Ja sit vähän maistuu makkaralle, että se on kuulemma kalaa. Mut siis kai se nyt sit on. Mä uskon niin. En mene. Luokkakokous. Olen menossa nyt katsomaan erittäin kyseenalaista elokuvaa, jota en olisi halunnut itse asiassa koskaan nähdä. Mikä tämä nyt onkin? Luokkapretki.